kaikki veljet. Que la paz y la gracia de nuestro Señor esté con ustedes. Ja meidän Herramme ja rauha ja armo olkoon teidän kanssanne. Siempre es un privilegio y una gran responsabilidad traer la palabra. On aina suuri etuoikeus ja vastuu jakaa täällä sanaa. Pero tenemos la certeza de que el Señor está aquí en este lugar. Mutta meillä on se varmuus, että Herra on täällä tässä paikassa. Y que el Señor nos va a hablar a cada uno de nosotros personalmente. Ja Herra puhuu henkilökohtaisesti jokaiselle meistä. Yo cada vez que escucho un mensaje no pienso que es genérico. Aina kun kuulen jonkun sanan, niin en ajattele sitä niin kuin yleisesti. Cuando escucho un mensaje, yo pienso, Señor, ¿qué quieres decirme a mí? Ja kun kuulen Jumalan sanaa, niin aina ajattelen, että Herra, mitä sinä tahdot juuri minulle puhua? Y con este mensaje, ¿cómo yo lo puedo aplicar a mi vida? Ja kuinka minä voin laittaa käytäntöön tämän sanakohdan omassa elämässäni? Y el que todos estemos aquí es un milagro. Ja se, että kaikki olemme täällä, niin se on ihme. El hecho de que nosotros nos encontremos en este lugar, hubo un precio altísimo. Se, että me kaikki olemme tässä paikassa, niin siitä maksettiin suuri hinta. Fue con sangre. Ja se maksettiin verellä. El precio de nuestra libertad. Se oli hinta meidän vapaudestamme. Que hoy podamos conocer al Señor. Että tänään saamme tuntea Herran Que podamos estar en Él. ja saamme olla hänessä. Entonces nosotros tenemos que estar agradecidos. Ja siksi meidän tulee olla kiitollisia. Nosotros no nos podemos olvidar de lo que el Señor hizo en la cruz. Emme voi unohtaa sitä, mitä Herra teki ristillä. Eso no se puede apagar de nuestra mente. Sitä ei ikinä saa pyyhkiä mielestämme pois. Y a pesar de todo lo que nosotros podamos vivir en nuestras vidas, Ja huolimatta siitä kaikesta, mitä me omassa elämässämme käymme läpi, tenemos que saber que el Señor no ha perdido el control. meidän tulee muistaa, että Herra ei ole menettänyt hallintaa siitä. Que Él sigue teniendo el control de todo. Hänen hallinnassaan on kaikki. Y es un proceso por el cual nosotros estamos pasando. Ja me käymme jatkuvasti läpi semmoista prosessia. Cada uno de los que estamos aquí somos muy importantes. Jokainen meistä, joka on täällä läsnä, on hyvin tärkeä. Cada uno de los que estamos aquí somos preciosos. Ja kaikki olemme kallisarvoisia. Cada uno de los que estamos aquí somos únicos. Ja kaikki olemme ainutlaatuisia. No hay otra persona igual a ti. Ei ole toista samankaltaista kuin sinä. Y eso lo tienes que saber. Ja se sinun tulee tietää. Tú no eres ningún error. Sinä et ole mikään virhe. Antes de que todo existiera, antes de que el mundo fuera creado, el Señor ya te conoció. Ennen kuin maailma edes luotiin, Herra tunsi jo sinut. Ya estuviste en su corazón. Olit jo hänen sydämessään. Antes de que alguien te amara, Él ya te había amado. Ennen kuin kukaan muu rakasti sinua, hän jo rakasti sinua. Y ese amor fue tanto que Jesucristo, la segunda persona de la deidad, se humanó y vino al mundo. Ja se rakkaus oli niin suuri, että Jeesus Kristus teki itsestään ihmisen. Vino para alcanzarte a ti y a mí. Ja hän tuli saavuttaakseen sinut ja minut. Jesús 100% Dios, Jeesus, joka oli 100% Jumala, 100% hombre, 100% ihminen, se limitó en espacio y tiempo. niin hän Se limitó rajoitti itsensä niin kuin en espacio y tiempo ajassa ja paikassa, para aproximarse a nosotros. että hän voisi lähestyä meitä. Decidió por voluntad propia hacerse pobre para que nosotros fuéramos ricos. Hän päätti omasta tahdostaan tulla köyhiksi, jotta meistä tulisi rikkaita. Él se hizo maldición para que nosotros fuéramos redimidos. Hän tuli kirotuksi, jotta me tulisimme vapautetuksi. Él se acercó cuando nosotros estábamos perdidos. Hän lähestyi, kun me olimme kateissa. Y Él vino a alcanzarnos. Ja hän tuli saavuttaakseen meidät. Y hace bastante tiempo, el último mensaje que traje hablaba de la Biblia, Ja sitten jonkun verran aikaa, kun viimeksi puhuin täällä ja puhuin Raamatusta, de la palabra de Dios. Jumalan sanasta. Todo lo que hay aquí es doctrina. Kaikki, mitä täällä on oppia, Todo lo que hay aquí es importante. ja kaikki, mitä tässä kirjassa on tärkeää. Todo lo que hay aquí es para ti y para mí. Ja kaikki, mitä tässä kirjassa on sinulle ja minulle. Y en esta tarde hay un tema del cual quiero hablar. Ja tänä iltana päivänä haluan puhua tietystä Yo asiasta. creo que es un tema que ustedes ya lo han oído, Ehkä se on sellainen teema, jonka olette jo kuulleet. lo han escuchado muchas veces, Olette kuulleet monta kertaa siitä, pero es muy importante. mutta se on hyvin tärkeää. Nosotros cuando entramos por la puerta que se llama Jesús, Silloin kun me menemme siitä ovesta, jonka nimi on Jeesus, nuestra vida tiene que cambiar. meidän elämämme tulee muuttua. Nosotros no podemos ser las mismas personas. Emme voi enää olla samoja ihmisiä. Algo tiene que pasar. Jotain täytyy tapahtua.
Si nosotros hemos realmente entrado por esa puerta y no ha habido un cambio, Jos olemme käyneet läpi siitä Jeesus-ovesta eikä ole tapahtunut mitään muutosta, tenemos que analizarnos. niin silloin meidän täytyy ikään kuin analysoida Tenemos que itseämme. decir, el Señor, háblame, ¿qué pasa? Meidän tulee sanoa, että Herra, puhu minulle, mitä tapahtuu? Es una luz roja de alerta. Se on ikään kuin semmoinen punainen hätävalo. En esta tarde el tema que voy a compartir se llama la madurez. Ja se asia, mistä tänään aion puhua, niin sen nimi on kypsyys. Y es, ¿has crecido? Oletko sinä kasvanut? ¿Espiritualmente eres maduro? Oletko hengellisesti kypsä? ¿Alguna vez te has preguntado eso? Oletko koskaan kysynyt sitä? ¿Que ya crecí realmente? Että joko minä kasvoin? Es importante saber que la cruz no es el final de todo, mas sí es el comienzo de todo. On tärkeää tietää, että risti ei ole kaiken loppu, vaan se on kaiken alku. La vida cristiana no solamente consiste en tener fe, Kristityn elämä ei perustu vain siihen, että meillä on uskoa, todo comienza ahí, vaan kaikki alkaa siitä. cuando yo decido aceptar al Señor. Kaikki alkaa siitä, kun päätän ottaa Jeesuksen vastaan. Y nuestra vida es hecha de decisiones. Niin meidän elämämme koostuu päätöksistä. Todos los días yo pienso qué voy a comer, qué es lo que me voy a poner. Joka päivä joudun miettimään, että mitä minä syön, mitä laitan päätyni. Hay decisiones todos los días. Tengo que tomar decisiones como tú las tomas. Joka päivä minun tulee tehdä päätöksiä, niin kuin sinäkin teet. Y la vida cristiana es decisiones y procesos por la cual nosotros pasamos todos los días. Ja kristityn elämä on semmoista päätöksien tekoa ja erilaisia prosesseja, joita käymme läpi joka päivä. Los procesos son el camino que nos llevan al propósito. Ja nämä prosessit ovat se tie, joka vie meidät kohti sitä päämäärää. Si nosotros no pasamos por un proceso, no podemos llegar al propósito. Jos me emme käy sitä tiettyä prosessia läpi, niin emme saavuta päämäärää. Yo creo que cada uno alguna vez en nuestra vida hemos dicho, Señor, heme aquí, úsame. Varmasti jokainen meistä on joskus sanonut, että Herra, tässä minä olen, käytä minua. Señor, que se haga tu voluntad en mi vida. Herra, tapahtukoon sinun tahtosi minun elämässäni. Pero alguna vez has dicho, Señor, yo quiero pasar por todos los procesos para que el cumplimiento divino se haga en mi vida. Mutta oletko koskaan sanonut, Herra, että tahdon käydä kaikki ne vaiheet ja prosessit läpi, että sinun tahtosi tapahtuisi elämässäni? Es necesario que el Señor nos pueda pulir. On tärkeää, että Herra voi meitä hioa. Nosotros cuando nos convertimos, vinimos al Señor de la forma que nosotros éramos, con nuestras costumbres, Silloin kun me tulemme Herran eteen, niin me tulemme sellaisena kuin olimme kaikkine tapoinemme, con nuestras debilidades, etcétera, etcétera. kaikkine heikkouksinemme ja niin edelleen. Y el Señor necesita cambiarnos Ja Herran täytyy muuttaa meidät, para que Él nos pueda usar como un instrumento de valor en sus manos. jotta hän voisi käyttää meitä semmoisena arvokkaana työkaluna Y omissa eso es un käsissään. proceso. Ja se vaatii sen prosessin. El mismo Señor Jesucristo tuvo que pasar por un proceso Myös Jeesuksen itse piti käydä läpi tällainen prosessi, para llegar al propósito por el cual Él vino a la tierra. jotta hän täyttäisi sen tarkoituksen, minkä vuoksi hän tuli maan päälle. Entonces, si nosotros abandonamos los procesos en la vida, solamente vivimos por vivir. Jos me ikään kuin hylkäämme nämä prosessit elämästämme, niin elämme vain eläksemme. Es hora que en este siglo XXI la iglesia, que es la columna y baluarte de verdad, pueda llegar a su edad adulta. Ja on jo aika, että tällä 2000 vuosikymmenellä seurakunta, joka on Kristuksen ruumis, niin Llegar a su edad adulta, crecer. Kristuksen ruumis, niin että se pystyisi saavuttaa sen hengellisen iän. Es hora de que Malmi crezca. On tärkeää aika, että Malmi kasvaa. Es hora de que cada uno de los que estamos aquí podamos llegar a la madurez espiritual. On tärkeää, että jokainen meistä saavuttaa sen hengellisen kypsyyden. La Biblia dice en Oseas 4:6 que mi pueblo perece por falta de conocimiento. Hosean kirjassa sanotaan, että minun kansani kärsii, koska ei tunne minua. Tenemos que ser que haya olor a Cristo en nosotros. Meissä pitäisi olla se Kristuksen tuoksu. Que realmente sepamos dónde estamos y hacia dónde vamos. Että todella tiedämme, missä me olemme ja minne menemme. Si nosotros no llegamos a la edad adulta, nosotros vamos a estar en la misma cosa. Bueno, no sé dónde estoy ni a dónde voy. Jos me emme kasva aikuisiksi,
niin olemme aina siinä samassa, että missähän olen ja minnekähän olen matkalla. La niñez es un periodo transitorio, pero no es permanente en el cual nosotros debamos quedarnos. Lapsuus on semmoinen niin kuin tilapäinen aika, se ei ole se, mihin meidän tulee jäädä. La madurez espiritual es un proceso que comienza cuando yo renazco en el espíritu. Hengellinen kypsyys, se on se prosessi, joka alkaa siitä, kun minä otan Herran vastaan. Yo reconozco que Jesucristo es mi Señor, mi Salvador, que entregó su vida por mis pecados. Tunnustan, että Herra on minun pelastajani ja hän on maksanut syntini. Y ahí yo escojo no vivir mi vida, sino vivir en Cristo. Ja sitten minä päätän, että en elä omaa elämäni, vaan elän Jeesuksessa. La madurez espiritual es una necesidad vital. Eli se hengellinen kypsyys on semmoinen niin kuin tärkeä tarve, niin hengessä pitää olla tarve. Es de la misma forma que yo tengo una columna, es así, dorsal. Entonces la madurez espiritual es importante. Sin que yo tenga la columna, no voy a poder sentarme, voy a estar adolorido. Eli se on vähän sama niin kuin minulla on selkäranka, se on niin kuin tärkeä, ilman sitä en pystyisi elämään. Sin la madurez y el conocimiento de la palabra de Dios, nuestra fe carece de una estructura. Ja ilman sitä hengellistä kypsyyttä ja sanan tuntemusta, Nos tambaleamos niin silloin y seremos empujados por cualquier viento de doctrina. meiltä puuttuu ikään kuin meidän uskostamme se rakenne ja mikä tahansa maailman tuulet ja muut vie meidät mennessään. Si alguien dice algo, yo me muevo ahí. Jos joku sanoo jotain, niin minä liikun siihen Si alguien suuntaan. dice algo, yo me muevo al otro lado. Ja sitten joku sanoo jotain toista ja liikun siihen suuntaan. Si un predicador dice algo, yo me lo creo también, Ja jos joku saarnaaja sanoo jotain, niin uskon myös siihen. sin analizarlo. Enkä pysty analysoimaan ¿Por sitä, qué? Porque carecemos de base y de estructura. koska meiltä puuttuu kokonaan se pohja ja rakenne. Es necesario que nosotros filtremos todo a través de la Biblia. On hyvin tärkeää, että suodatamme kaiken Raamatun kautta. Tiene que, sin la revelación, nosotros prácticamente estamos ciegos. Ilman sitä semmoista ilmestystä me olemme ikään kuin sokeita. Tiene que haber hambre de la palabra del Meillä Señor. täytyy olla nälkä Jumalan sanan puoleen. Necesidad de decir, necesito orar. Meillä täytyy olla semmoinen tarve, että minun täytyy rukoilla. Una dependencia. Semmoinen riippuvuus siitä. En pocas palabras, la madurez consiste en conocer a Dios y reconocerte en Él. Ja lyhyissä sanoin voi sanoa, että hengellinen kypsyys on sitä, että tunnemme sanan ja tunnemme itsemme siinä. El conocer muchos versículos bíblicos, Se, että tunnemme useita Raamatun jakeita el saber teología, ja se, että tiedämme teologiaa, eso no te hace ser maduro. ei se tee sinusta kypsää. Tienes información, Sinulla on vaan paljon tietoa tienes letra, ja sinulla on oppina, pero falta espíritu. mutta siitä puuttuu henki. El espíritu es el que da vida. Ja henki on se, joka antaa elämän. Es necesario que haya letra y que haya espíritu. On tärkeää, että on sana ja on henkeä. La madurez espiritual es un don de Dios. Se hengellinen kypsyys on Jumalan lahja. Es un don por su palabra Se on semmoinen lahja hänen sanansa y por su kautta espíritu. ja henkensä kautta. La verdad de Dios comunicada por su revelación. La verdad de Dios comunicada por su revelación. Eli se Jumalan totuus tulee ilmi niin kuin sen ilmestyksen kautta. Y esa revelación nos alcanza. Ja se Jumalan ilmestys saavuttaa meidät. Esa revelación nos confronta. Ja se ikään kuin lohduttaa meitä. Esa revelación penetra dentro de nosotros Ja se tunkeutuu meidän sisimpäämme y nos transforma. ja muuttaa meidät. Y hace que seamos diferentes. Ja se tekee meistä erilaisia. Hace que no seamos las mismas personas de años atrás. Emmekä ole enää niitä samoja kuin vuosia sitten. Todo esto es un proceso Mutta kaikki tämä on prosessi. y es algo continuo. Ja se on semmoista, joka jatkuu koko ajan. Si vamos a la Biblia, al libro de Filipenses, Ja luetaan täältä Raamatusta Filippiläisten kirjasta, capítulo 3, luku 3 verso 12 al 14. ja jakeet 12-14. ¿Alguien lo ha encontrado? Filipenses capítulo 3, verso 12 al 14.
Eli Filippiläiskirja Lo tienen? 3, jakeet 12-4. Hermano Héctor, ¿lo quiere leer? Haluaako joku lukea sen? Dice así en el nombre del Señor. Dice, no que yo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, sino que prosigo por ver si logro asir aquello para lo que fui también asido por Cristo Jesús. Hermanos, yo mismo no pretendo haberlo ya alcanzado, pero una cosa hago, olvidando ciertamente lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante. Prosigo a la meta, al premio del supremo llamamiento de Dios en Cristo Jesús. Amén. Inclusive ahí vemos que el mismo apóstol dice que aún no lo ha alcanzado. Eli tässä Raamatun kohdassa apostoli itse sanoo, että hän ei ole vielä Pero él saavuttanut continúa päämäärää. hacia la meta. Mutta hän kaikin voimin pyrkii saavuttamaan Él sen. continúa. Hän jatkaa Va saavuttaakseen avanzando. sen. Pablo fue un erudito de la palabra. Paavali tunsi hyvin sana. Era un conocedor del Antiguo Testamento. Hän tunsi hyvin vanhan testamentin. Él fue alumno de Gamaliel. Hän oli Gamalielin Pero oppilas. cuando él se convierte, Mutta siinä vaiheessa, kun hän kääntyy, él tuvo que hacer un reciclaje niin hänen täytyy niin kuin tehdä asiat uudestaan. de todo lo que yo sé, Kaikki se, minkä minä tiedän, ponerlo a los pies de Cristo. ja laittaa se Kristuksen jalkoihin. Reconocer que mi conocimiento Tunnustaa se, että minun tuntemukseni es limitado y vano, on rajoittunutta ja turhaa, que necesito aprender del Señor, vaan minun täytyy oppia Herrasta qué es lo que Él quiere hacer con mi vida. ja siitä, mitä hän tahtoo tehdä minun elämässäni. Por lo tanto, nosotros para desarrollar la madurez espiritual en nuestra vida, Ja että me voisimme kehittää sitä hengellistä kypsyyttä elämässämme, nosotros tenemos que tomar una decisión. niin meidän tulee tehdä päätös siitä. Nosotros tenemos que escudriñar la palabra. Meidän tulee tutkiskella sanaa Tenemos que renovar nuestra mente. ja uudistaa mielemme. Y tenemos que obedecer aquello que la palabra dice. Ja meidän täytyy myös olla kuulijainen sille, mitä sanassa sanotaan. Yo no puedo ir a la Biblia con mis propias ideas En voi mennä Raamattuun ikään kuin omin ideoihin y kanssa. hacer decir la Biblia lo que yo quiero que diga. Ja enkä voi saada Raamattua sanomaan sitä, mitä itse Yo sanon. no puedo ir a la Biblia con mis prejuicios. Enkä voi mennä niiden ennakkoluulijoiden kanssa Raamattuun. Todo eso yo lo tengo que poner de lado, Kaikki sellaiset asiat minun täytyy laittaa syrjään. leer Lukea y que el Señor sea Él quien me diga. ja pyytää, että Herra itse puhuisi A minulle. veces en la congregación solamente queremos escuchar lo que nos agrada. Joskus seurakunnassa haluamme kuulla vain sitä, mikä miellyttää meitä. Y no es así. Mutta eihän se näin ole. El Señor quiere trabajar con nuestra vida. Herra tahtoo tehdä työtään meidän El elämässämme. Señor quiere quitar toda la suciedad. Hän haluaa poistaa kaiken liian. Lo que Él quiere es que tú y yo moramos todos los días, que menguemos. Hän haluaa, että me elämme niin kuin joka päivä ja ikään kuin pienennymme. Y que Cristo pueda surgir todos los días en nosotros. Ja Herra pystyy niin kuin tekemään työtään joka päivä meissä. El Espíritu Santo es el poder que puede transformar nuestras vidas. Pyhä Henki on se voima, joka pystyy muuttamaan elämämme. Una vez que nosotros aprendemos correctamente este principio, Ja kun me opimme tämän periaatteen oikein, nosotros podemos entender mejor cuál es el propósito de Dios para nuestra vida. niin ymmärrämme paremmin, mikä on Jumalan tarkoitus meidän Nosotros podemos elämässämme entender cuál es la voluntad del Señor. ja mikä on Herran tahto. Efesios 4:15, Efesolaiskirjassa 4 ja 5. el apóstol Pablo dice lo siguiente, él nos exhorta Eli tässä apostoli sanoo meille ja kehottaa meitä, a que siguiendo la verdad en amor, Efesios 4:15. eli 4.15. Dice así, siguiendo la verdad en amor, crezcamos todo en aquel que es la cabeza, esto es Cristo. Siellä me noudatamme totuutta ja rakkautta ja kasvamme kaikin tavoin kiinni Kristukseen, hänen, joka on pää. El amor. Eli tässä puhutaan rakkaudesta. Tenemos que crecer. Meidän tulee kasvaa. Es necesario que lleguemos a la edad adulta. On tärkeää, että saavutamme aikuisen iän. Podemos ir a otro libro de la Biblia, Voimme mennä toiseen Raamatun kirjaan. primera epístola a los Corintios, Ensimmäinen kirja korintolaisille, capítulo 14, luku 14 verso 20. ja jae 20. Nos dice,
Hermanos, no seáis niños en el modo de pensar, sino sed niños en la malicia, pero maduros en el modo de pensar. Veljet, älkää olko ajatukseltanne lapsia, pahuudessa olkaa kehittymättömiä, ajattelussanne aikuisia. Biológicamente nosotros envejecemos, Biologisesti me vanhenemme. es algo inevitable, Se on jotain semmoista, mitä emme voi välttää. pero crecer y madurar espiritualmente Mutta kasvaa hengellisesti, es opcional. niin se on vapaaehtoista. Yo no puedo decir, bueno, tengo 4 o 5 años en la iglesia, bueno, ya soy maduro. En voi sanoa, että olen ollut jo seurakunnassa 4-5 vuotta, nyt olen jo kypsä. La matemática del Señor es diferente. Koska Herran matematiikka on erilaista. Todo cristiano debe entender que en el caminar, esto, digamos, es como si fuera la carrera. Jokainen sen kristityn pitäisi tietää, että kun kuulemme eteen, se on ikään kuin sellainen kilpajuoksu. Esto no es una carrera de velocidad, Mutta se ei ole semmoinen kilpajuoksu, jossa on kyse nopeudesta, esto es una carrera de resistencia. vaan se on semmoinen kilpailu, jossa on kyse kestävyydestä. Y todo cristiano tiene que saber que en esta carrera Jokaisen pitäisi tietää, että tässä kilpailussa va a haber momentos en que va a llorar, on tilanteita, joissa me itkemme. va a haber momentos de mucho sufrimiento, Ja on tilanteita, jolloin kärsimme paljon. va a haber momentos en que va a decir, Señor, yo aquí llegué, yo ya no puedo más. Ja tulee tilanteita, jolloin saatamme sanoa, että pääsin tähän asti, enää en pääse pitemmälle. Pero él tiene que acordarse de que el Señor está, Mutta meidän täytyy muistaa, että Herra on läsnä. de que Él no va a fallar, Hän ei koskaan petä meitä. de que es necesario que lleguemos al final On tärkeää, että pääsemme perille asti. y donde nuestras fuerzas ya no lleguen, Ja sinne, minne meidän voimamme eivät enää riitä, Él ahí va a comenzar a obrar, va a comenzar a obrar. niin silloin hän alkaa tehdä työtään. Y nosotros tenemos que saber que va a haber todas esas cosas. Ja meidän on hyvä tietää, että kaikkia tällaisia tulee eteen. Y eso en nuestro entorno va a estar. Ja tämmöistä tulee olemaan Yo me pregunto, ympäriltä. ¿cuántas personas conociste que comenzaron la carrera cristiana contigo? Kuinka monta sellaista henkilöä tunnet, jotka tulivat uskoon samoihin aikoihin kuin sinä? Con mucho más velocidad que tú. Ja heillä oli paljon enemmän vauhtia kuin sinä. Parecían rayos de aquí para allá. Ne näyttivät sellaiselta salamalta, niin menivät sinne Y sun hoy tänne. tal vez los buscas Ja ehkä sinä etsit heitä, y no están. eivätkä he ole enää. ¿Por qué? Mutta miksi? Tuvieron velocidad, Koska heillä oli kyllä vauhtia paljon, pero no resistencia. mutta heillä ei ollut kestävyyttä. Esto no se trata de llegar primero, Ja se oli kyse siitä, kuka pääsee ensimmäisenä pero perille, esto se trata de llegar. vaan kyse on siitä, että ylipäänsä päästään perille. Tuvieron falta de resistencia. Heiltä puuttui kestävyyttä. Es necesario aguantar. On tärkeää, että kestämme. Hay un hombre, creo que es conocido, se llama Usain Bolt. On sellainen mies, tunnettu, jonka nimi on Usain Bolt. Él es un atleta, Hän on yleisurheilija 100 metros, siempre ganador. ja hän on aina voittanut 100 metrin juoksun. Muy rápido el hombre. Ja hän on todella nopea. Pero ¿ustedes creen que él puede correr en una maratón? Mutta uskotteko, että hän pystyy juoksemaan maratonin? Eso es resistencia. Se vaatii kestävyyttä. Es un trayecto largo, Se on pitkä matka. muy largo. Todella pitkä. Nosotros como embajadores de Cristo Me kun olemme ikään kuin Jeesuksen suurlähettiläitä, somos portadores del Evangelio. me olemme niitä evankeliumin viejiä, Es obligatorio, niin meille on pakollista. no es negociable. Se ei ole semmoista, mistä voisimme neuvotella. Tenemos que tener un dominio de la palabra, Meillä täytyy olla, un aprendizaje a fondo de la palabra. meillä täytyy olla se tieto sanasta. Tenemos que tener unas bases sólidas. Meillä täytyy olla semmoinen kestävä pohja. Nosotros tenemos que estar familiarizados con la palabra de Dios. Meidän täytyy tuntea todella hyvin Jumalan sana. Muchas veces alguien abre un libro, ¡ay, qué raro! Habacuc existe. Joskus joku saattaa avata jonkun kirjan. Onpa outo kirja, Habakuk, onko semmoinenkin olemassa? ¡Ay, eso solo lo escuché hoy en mi vida! Siitä kuulin vasta tänään. Es importante conocerlo. Mutta on hyvin tärkeää, että tunnemme Raamatun. ¿Ustedes se imaginan
a un diplomático que no conoce los documentos de su embajada? Voitteko kuvitella, että on joku sellainen suurlähettiläs, joka ei tunne lähetystönsä kaikkia asiakirjoja? Nosotros somos portadores y portavoces del Evangelio Mutta me olemme evankeliumin lähettiläitä. y tenemos que conocer la palabra. Ja meidän tulee tuntea sana. ¿Qué embajada podría tener a un diplomático que no domina los documentos que le encomiendan? Mikä lähetystö voisi pitää sellaista lähettiä, joka ei tunne kaikkia näitä asiakirjoja tai kaikkea, mitä hänen pitää? De la misma manera, es una condición indispensable para nosotros los cristianos conocer la palabra. Ja siksi se on meille semmoinen aivan välttämätön asia, että me tunnemme Jumalan sanaa. Cuando nosotros leemos la palabra de Dios, Kun me luemme Jumalan sanaa, tenemos que dejar que la Biblia nos hable. meidän täytyy antaa sanan puhua meille. Lo que la Biblia quiere decirnos. Se, mitä Raamattu tahtoo sanoa meille. Tenemos que dejar que Dios nos diga quién Él es Meidän tulee antaa Jumalan itse sanoa meille, kuka hän on y lo que Él espera de nosotros. ja sen, mitä hän odottaa meiltä. El Señor espera algo de ti, Herra odottaa jotain sinulta, entonces tenemos que escucharlo. niin meidän täytyy kuulla se. Tenemos que dejar al Espíritu hablar. Meidän täytyy antaa hengen puhua. Muchas veces solo, Señor, haz esto, tal, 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 Señor, yo te pido, declaro en el nombre de Jesús, amén. Joskus me puhumme tälleen, että Herra, tee näin, pyydä sitä sinua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Pero ¿escuchaste lo que el Espíritu de... Mutta kuuntelitko silloin, mitä Pyhä Henki sanoi? ¿Pasaste tal vez tiempo con la palabra? Ja käytitkö aikaa sanan tutkiskeluun? Yo creo que todos antes de venir a la iglesia se bañaron, se perfumaron, se arreglaron. Varmasti kaikki ennen kuin tulivat seurakuntaan, peseytyivät, laittoivat kauniit vaatteet päälle ja koristautuivat. Pero ¿cuánto tiempo tal vez estuvimos preparando nuestro corazón para recibir el mensaje? Mutta kuinka paljon käytimme aikaa valmistaakseen sydämemme sanaa? De que, Señor, prepárame, Herra, valmista minut. prepara mi corazón para recibir lo que tienes. Valmista sydämeni vastaanottamaan se, mitä sinulla on varattuna minulle. Es un encuentro con Dios cuando nosotros leemos la palabra. Se on semmoinen niin kuin kohtaaminen Herran kanssa, kun luemme sanaa. Él habla de sí mismo y habla de nosotros. Hän puhuu itsestään ja hän puhuu meistä. La madurez espiritual tiene que ser una prioridad en nuestra vida. Hengellinen kypsyys pitäisi olla semmoinen erittäin niin kuin tärkeä laatua oleva asia meidän elämässä. Nosotros necesitamos estar preparados para llegar hasta el final de esta carrera. Meidän täytyy olla valmiita, että pääsemme tämän tien loppuun asti. En la Biblia, en el libro de Apocalipsis, hay muchas promesas. Ilmestyskirjassa on paljon lupauksia. No vamos a buscarlo. Muchas veces se repite del capítulo 2, dice, al que venciere, le entregaré tal, al que venciere, será inscrito en el nombre su nombre en el libro de vida, así sucesivamente. Monesti me luemme niitä kohtia, missä sanotaan, että se, joka voittaa, niin saa sitä ja sitä, se, joka voittaa, niin hänen nimensä kirjoitetaan sinne. Pero en ninguna parte aparece, bueno, al que pierda le daré esto, o al que pierda o al que empate le daré esto. Mutta missään ei sanota, että se, joka menettää taistelun, niin se saa tällaista. Como dije, eso no se trata de llegar primero, Kuten sanoin, ei ole kyse siitä, kuka pääsee ensimmäisenä pero se maaliin, trata de llegar, vaan kyse on siitä, että pääsee perille, de llegar hasta el final. että pääsee loppuun asti. La madurez espiritual consiste en andar en obediencia. Ja hengellinen kypsyys pitää sisällään sen, että olemme kuuliaisia Ser un adorador. ja että olemme palvojia. Ser adorador del Señor. Olemme Herran palvojia. ¿Ustedes se acuerdan qué dice en Juan? Al Señor. ¿A quién busca el Señor? Adoradores, ¿verdad? Que adoren en espíritu y en verdad. Eli Herra etsii niitä, jotka palvovat hengessä ja totuudessa. ¿Será que nosotros nos vemos en ese versículo? Löydämmeköhän me sen saman kohdan? Adorando al Señor en espíritu y en verdad. Ja palvomme Herran hengessä ja totuudessa. Esto es tomar una decisión Ja tämä vaatii se, että teemme päätöksen, de que yo voy a vivir según el punto de vista de Dios. että minä elän sen niin kuin Jumalan näkökulman mukaan. No voy a vivir en los 5 sentidos. No sé si ustedes saben quiénes son los cristianos de los 5 sentidos. Että me elää niiden 5 eri aistin mukaan. En tiedä, tiedättekö Necesito ver millaisia para on creer. sellaiset kristityt. Eli minun täytyy nähdä Oír, uskoakseni, tocar, kuulla, koskettaa, sino vivir por fe.
Ei me tarvitse tätä, vaan me elämme uskosta. teniendo la mirada en el Señor. Ja meillä on meidän katseemme Herrassa. Esto es poco a poco, paso a paso. Ja se on vähän kerrallaan, askel askeleen. Es aprender a caminar bajo la guía del Espíritu Santo. Että opimme kulkemaan Pyhän Hengen Es decir, opastamina. Espíritu Santo toma control. Ja silloin Pyhä Henki Yo hallitsee doy un paso kaikkea. atrás. Ja minä annan Yo doy askeleen un paso, taakse. yo doy un paso atrás. Muy bien. Y para finalizar, Ja sitten tähän lopuksi vamos al libro de Hebreos, mennään hebrealaiskirjaan. capítulo 5, Luku 5, Versículo 12, versículo 11 12, 13, al 14. 14. ja jakeet 11-14. Amén. Amén. ¿Lo tienen? Onko valmiina? ¿Quién lo puede ver? Voisiko joku lukea sen? Amén. Acerca de esto tenemos mucho que decir y difícil de explicar, por cuanto os habéis hecho tardos para oír, porque debiendo ser ya maestros, después de tanto tiempo, tenéis necesidad de que os vuelva a enseñar cuáles son los primeros rudimentos de las palabras de Dios, y habéis llegado a ser tales que tenéis necesidad de leche y no de alimento sólido. Y todo aquel que participa de la leche es inexperto en la palabra de justicia, porque es niño. Pero el alimento sólido es para los que han alcanzado madurez, para los que por el uso tienen los sentidos ejercitados en el discernimiento del bien y del mal. Amén. En esta parte había alguien que estaba dando un discurso Eli tässä kohdassa oli joku, joka piti puhetta. y él estaba hablando del sacerdocio de Cristo y según la orden de Melquisedec. Ja hän puhui Kristuksen pappeudesta tämän Melkisedekin mukaan. Y él en un momento dice, ok, stop. Ja sitten hän yhtäkkiä sanoo, lopeta. Dice, pero en el 11, por ejemplo, dice, acerca de esto tenemos mucho de qué decir y difícil de explicar, por cuanto os habéis hecho tardos para oír. Ja sitten sanotaan jakeessa 11, meillä olisi tästä paljonkin sanottavaa, mutta ei ole helppo selittää näitä asioita teille, koska olette tulleet niin haluttomiksi kuulemaan. Él decía, bueno, yo sé que esto es un poco difícil de entender, Eli tämä on varmasti vaikea ymmärtää, es difícil de interpretar, on vaikea tulkita tätä, pero estáis atrasados. mutta te olette niin kuin jääneet jälkeen, Esto ya deberíais de saberlo. koska teidän tulisi tietää jo tämä, Solo estáis escuchando con un oído humano, mutta te kuuntelette vain niin kuin ihmisen korvin, pero en vuestra mente y vuestro corazón nada pasa. mutta teidän sydämessänne ei tapahdu mitään. Y muchas veces pasa así en la iglesia. Mutta monesti tapahtuu näin seurakunnassa. Estamos presentes, Olemme kyllä läsnä, pero en realidad no estamos. mutta emme ole todella läsnä. Cosas que ya tendríamos que saber a años. Ja sellaiset asiat, joita Ja meidän olisi no lo pitänyt sabemos. tietää vuosia sitten, niin emme vieläkään En tiedä. el 12 dice, Ja jakeessa 12 sanotaan, porque debiendo ser ya maestros, después de tanto tiempo, tenéis necesidad que se os vuelva a enseñar cuáles son los primeros rudimentos de la palabra de Dios. Y habéis llegado a ser tales que tenéis necesidad de leche y no de alimento sólido. jo aikoja sitten teistä olisi pitänyt tulla toisten opettajia, mutta sen sijaan te olette itse jälleen opintarpeessa. Jonkun olisi opetettava teille Jumalan sanan alkeet. Te tarvitsette taas maitoa, ette te kestä vahvaa ruokaa. A mucho tiempo tendríais que haber sido maestros. Jo kauan aikaa sitten teistä olisi pitänyt tulla A opettajia. muchísimo tiempo. Jo kauan aikaa sitten. ¿Cuánto hace de vuestra conversión? Kuinka paljon on aikaa siitä, kun tulitte uskoon? 5, 10 años. 5-10 vuotta. Pero todavía necesita volver a los rudimentos básicos. Mutta vieläkin täytyy mennä ihan niihin ¿Cómo va a haber perusasioihin. crecimiento? Kuinka voi olla kasvua? ¿Cómo el Señor te va a mostrar su voluntad? Kuinka Herra voi näyttää sinulle tahtonsa? ¿Cómo el cumplimiento divino se va a hacer en tu vida si todavía siempre hay que volver a lo básico, a la leche? Kuinka Jumalan tahto voi tapahtua elämässä, jos koko ajan täytyy mennä niihin perusasioihin, siihen maitoon? Siempre volviendo a la doctrina, el ABC espiritual, el ABC. Aina mennä siihen alkuun, siihen kristinuskon aakkoseen. Infelizmente esto es una realidad que hasta en la actualidad lo vemos en las iglesias. Valitettavasti tämä on sellainen, mitä tänäkin päivänä näkee seurakunnassa. A personas que
usan a otros como muletas, On sellaisia, jotka käyttää toisia ikään kuin kainalosauvoina. que siempre llorando por un mismo problema, Aina itkevät saman ongelman vuoksi siempre discutiendo por mismos asuntos, ja aina väittelevät samoista asioista. con un mismo lenguaje. Aina se sama kieli. No ha habido un cambio. Ei ole ollut mitään muutosta. ¿Cuánto tiempo? Kuinka kauan? Tenemos que analizarnos. Meidän täytyy analysoida itseämme. En el 13 dice, Ja jakeessa 13 sanotaan, y todo aquel que participa de la leche es inexperto en la palabra de justicia, porque es niño. jokainen, jota vielä ruokitaan maidolla, on pikkulapsi, eikä sellainen kykene ottamaan vastaan syvällistä opetusta. No conoce la palabra de Dios. Ja ei siis tunne Herran sanaa. En tiempos difíciles Vaikeina aikoina no sabe dónde agarrarse. ei tiedä, mistä ottaa kiinni. Va a haber momentos en nuestra vida que estaremos solos. Tulee tilanteita elämässämme, jolloin olemme yksin. Los hermanos no van a estar ahí, Ja silloin sisaret ja veljet los eivät ole pastores no van a siellä. estar ahí. Ei ole pastoria siellä. Cada uno de nosotros en nuestra vida tendremos nuestro propio Getsemaní. Jokaisella meillä on oman elämämme Getsemane. Y solo va a ser esto lo que nos va a mantener. Ja ainoastaan tämä Raamattu on se, Solo joka esto. kannattelee meitä. La palabra de Dios es el único que te puede mantener. On ainoa, joka pitää No hay meidät otra silloin cosa. pinnalla. Ei ole mitään muuta. ¿Cuál es nuestra prioridad? Mikä on se ensisijainen asia Nuestro elämässä? tiempo, ¿a qué o a quién se lo estamos dando? Ja kelle me annamme aikamme ensisijaisesti? Es necesario apegarnos a la palabra. On tärkeää, että me taraudumme siihen Jumalan sanaan. Tenemos que dejar de ser inexpertos en la palabra. Meidän täytyy lakata olematta semmoisia Raamatun sanaa tuntemattomia. ¿Cómo vamos a evangelizar si no conoces la palabra? Kuinka me voimme evankelioida, jos emme itse tunne sanaa? ¿Cómo vas a defender tu fe si no conoces la palabra? Kuinka voit puolustaa uskoasi, ¿Qué jos vas a tunne transmitir a otras sanaa? personas? Mitä voit antaa toisille ihmisille? Nada. Ei mitään, Nuestras palabras no valen de nada, koska meidän sanamme eivät ole niinkään arvoisia. pero la palabra del Señor Mutta Jumalan sana on. nunca vuelve vacía. Se ei koskaan pala Y tyhjänä Él hace lo que takaisin. quiere, Ja hän tekee mitä como Él tahtoo, quiere, niin kuin hän tahtoo en la vida de las personas. ihmisten elämässä. El 14 dice, Ja jakeessa 14 sanotaan, pero el alimento sólido es para los que han alcanzado madurez, para los que por el uso tienen los sentidos ejercitados en el discernimiento del bien y del mal. vahvaruoka on tarkoitettu aikuisille. He ovat totuttaneet aistinsa siihen ja harjaannuttaneet ne erottamaan hyvän ja pahan. Hay personas adultas en la iglesia. Ja seurakunnassa on myös aikuisia ihmisiä. Hay Vai onko personas que han tenido una trayectoria larga con el Señor. ihmisiä, joilla on ollut pitkä tie Herran kanssa? Personas que entendieron de que para yo avanzar tengo que poner al Señor en primer lugar. Sellaisia henkilöitä, jotka ymmärtävät, että päästäkseen eteenpäin täytyy laittaa Herran ensimmäiselle sijalle. De que mi tiempo yo se lo tengo que dedicar al Señor. Niin minun täytyy antaa aikani Herralle. De que hay discipulado en la iglesia, yo tengo que aprender. Ja koska seurakunnassa on opetuslapseuskurssi, niin minun täytyy oppia. Es importante. Se on tärkeää. Esas personas saben de que esto no me conviene y esto me conviene. Ja silloin oppii myös tietämään, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Son personas que están ahí en la marcha, Ja ne ovat niitä ihmisiä, jotka ovat siellä marssissa liikkeellä. avanzando poco a poco. He hacia la menevät meta. eteenpäin pikkuhiljaa kohti päämäärää. Yo te voy a hacer una pregunta en esta tarde. Teen sinulle kysymyksen tänä iltapäivänä. ¿Eres un niño Oletko sinä lapsi o has llegado a madurar espiritualmente? vai oletko jo saavuttanut hengellisen kypsyyden? El crecimiento no viene así porque así. Ei kasvu tule vaan silleen yhtäkkiä. Esto es la gracia del Señor. Ja se on Herran armoa. Yo no puedo decir, bueno, Señor, yo he aprendido los salmos y ya tengo que ser maduro. Eikä voi sanoa niin, että nyt olen opiskellut nämä psalmit, nyt minä olen kypsä. Esto depende de Él. Tämä riippuu hänestä. Y Él es el Dios de gracia. Ja hän on armon Jumala. Él es la fuente de todo esto. Hän on kaiken tämän lähde. Cuando nosotros nos convertimos, Silloin kun me tulemme uskoon, el Señor vino en su totalidad a nosotros. niin Herra tuli meihin. El Señor no vino 50 y después voy a poner otros 50 de mí. Herra ei tullut vaan niin kuin El Señor, puolittain, sí. vaan hän tuli El kokonaan. Señor llegó en su totalidad, Hän tuli kokonaisuudessaan. pero a veces es falta de interés.
Mutta joskus tuntuu, että ihmisiä ei vaan kiinnosta. El mismo espíritu que está en los hermanos, también lo tengo yo y también lo tienen ustedes. Sama henki, joka on tuossa veljessä, niin minulla on se sama henki. Ja Es sinulla on se necesario sama tomar henki. decisiones. On tärkeää, että teemme päätöksiä. Es un precio a pagar. Se on sellainen hinta, joka täytyy Es maksaa. un precio a pagar. Se on hinta, joka on maksettava. Cuando usted quiere algo, Kun sinä tahdot jotain, usted hace todo por todo para conseguirlo. niin sinä teet kaiken mahdollisen saavuttaaksesi sen. ¿Cuál es su prioridad? Ja mikä on se tärkein asia? ¿Lo que usted está buscando es eterno o es algo pasajero? Se, mitä sinä etsit, onko se iankaikkista vai väliaikaista? Nosotros tenemos que escoger aplicar los principios de Dios en nuestro diario vivir. Meidän täytyy laittaa ne Jumalan periaatteet meidän jokapäiväisen elämäämme. Decir, Señor, tú tienes el control, guíame en esto. En lo más mínimo, dejarle a Él que tome el control. Meidän täytyy päättää, että Herra, sinulla on kaikki valta ja sinä johdat. Laittaa kaikki pienimmätkin asiat hänen kontrollinsa alle. El Señor nos quiere bendecir. Herra tahtoo siunata meitä. El Señor nos quiere usar. Hän tahtoo käyttää meitä. El Señor quiere que el propósito divino se cumpla en tu vida. Herra tahtoo, että hänen jumalallinen tahtonsa tai tarkoituksessa täyttyisi sinun elämässäsi. Es el anhelo del Señor. Se on hänen toiveensa. El Señor quiere hombres y mujeres espirituales. Hän haluaa hengellisiä miehiä ja naisia. Personas que puedan tocar su corazón. Henkilöitä, jotka voi koskettaa sydäntään. Tenemos debilidades, Meillä on heikkouksia. no somos perfectos. Emme ole täydellisiä. A veces fallamos, Joskus me epäonnistumme. pero el Señor quiere un David. Pero, El Señor quiere un David. mutta Herra tahtoo Davideita. A pesar de sus errores, de sus faltas, Hänen puutteistaan ja epäonnistumistaan huolimatta. un adorador. Semmoinen todellinen palvoja. El Señor dijo, no hay hombre conforme al corazón de David. Hän sanoi, että ei ole sellaista, joka on Davidin sydämen mukainen. Nosotros tenemos que tener un corazón de adorador, Meillä täytyy olla sellainen palvojan sydän. un corazón de progresar en las cosas del Señor, Sellainen sydän, me tahdomme edistyä Herran de asioissa crecer en el Señor. ja kasvaa Herrassa. Si nosotros no nos acercamos a la Biblia, Jos me emme lähesty Raamatun sanaan, si nosotros no sometemos nuestra vida al Señor, jos emme anna elämämme Jeesukselle, no va a haber una revelación. niin silloin ei tule minkäänlaista Jumalan ilmestystä. Es necesario que sometamos nuestra vida On tärkeää, että me niin kuin antaudumme, annamme elämämme Jumalan y hallintaan dejemos al Señor obrar en ella. ja annetaan Jumalan tehdä työtään meidän elämässämme. Y lo maravilloso de someternos en este proceso Ja se kaikkein ihmeellisen asia, kun me antaudumme tälle prosessille, es que nosotros vamos a cambiar. on se, että me muutumme. No vamos a ser las mismas personas. Niin me olemme enää niitä samoja henkilöitä. Va a haber un cambio radical en nuestra vida. Vaan meidän elämässämme tulee tapahtumaan radikaali muutos. Y no nos tenemos que preocupar en llegar a ser maduros espiritualmente, Eikä meidän tarvitse olla niin kuin huolissamme siitä, että tulemmeko kypsiksi, porque va a ser paso a paso. koska se on pikkuhiljaa. Y el Señor va a poner más hambre, sed por su palabra y vamos a comenzar a avanzar y avanzar. Ja Herra laittaa enemmän sitä nälkää ja janoa hänen sanansa ja näin me koko ajan menemme eteenpäin. Hasta llegar a la estatura del varón perfecto que es Cristo Jesús. Kunnes pääsemme sinne täydelliseen Si nos podemos poner de pojan pie, luokse, joka on Jeesus Kristus. vamos a tomar un momento en que usted cierra sus ojos donde estás. Ahora pídele al Señor, analízate dónde estás, qué estás haciendo, en qué estado te encuentras. Pidámosle al Señor que Él se pueda revelar en nuestra vida. Suljetaan nyt silmät ja jokainen voi miettiä, että missä kohtaa nyt on ja minne on matkalla. Ja De que el Señor nos pueda hacer valientes että Herra tekisi meistä rohkeita. para que podamos atravesar por todos los procesos que hay en nuestra vida. Ja että pystyisimme käymään kaikki ne prosessit läpi, mitä meidän elämämme varrella on. Porque en el sufrimiento, en el dolor, Él está ahí. Koska kärsimys ja kipu kuuluu siihen. Aunque no sintamos, aunque no veamos, Él está. Vaikka emme näe emmekä tunne, niin hän on läsnä. Y el control Él no lo ha perdido. Eikä hän ole menettänyt kontrollia. Gracias Señor Padre por esta tarde. Kiitos Herra tästä iltapäivästä. Gracias Señor Padre porque Tú eres bueno.
Kiitos siitä, Herra, että sinä olet hyvä. Señor, muchas veces nosotros nos olvidamos del sacrificio que tú hiciste, Herra, monesti me unohdamme sen uhrin, jonka sinä annoit. del precio de nuestra libertad, Señor. Sen hinnan meidän vapaudestamme. Padre Santo, gracias por haber llegado a nuestras vidas. Pyhä Isä, kiitos siitä, että sinä saavuit elämään. Padre Santo, el tener fe no es suficiente. Isä, se, että meillä on uskoa, se ei ole riittävää. Es necesario conocerte más y más todos los días. On tärkeää, että tunnemme sinua enemmän ja enemmän joka päivä. Es necesario, Señor Padre, que tú quites, Señor, a veces esa ceguera que nosotros tenemos. On tarpeen, Herra, että sinä poistat sen sokeuden, joka meillä on. Es necesario, Señor Padre, que tú te reveles en nuestra vida. Herra, on tarpeen, että sinä itse ilmestyt meidän elämään. Que tú nos digas quién realmente eres Herra, että sinä aina sanot, y qué kuka sinä quieres para nuestra vida, ja Señor. mitä sinä tahdot meidän elämään. Padre, ayúdanos a someter nuestra voluntad. Herra, auta meitä antautumaan sinun tahtoosi. Ayúdanos, Señor Padre, a no contar con nuestros recursos humanos, Señor. Auta meitä, että me luotamme niihin inhimillisiin Ayúdanos, Señor Padre, a dejarte a ti el timón, Señor, de nuestra Anna barca, Señor. meidän laittaa sinulle meidän laivamme ankkuri Que tú tomes el control de todo, Señor. tai laivamme ruori, että sinä otat hallintaan Hasta de lo más mínimo, Señor, de nuestra vida. kaikissa pienimmissäkin asioissa. Padre Santo, queremos crecer. Herra, me tahdomme kasvaa. Queremos someter nuestra voluntad, Señor. Herra, tahtomme taipua sinun Todos tahtoosi. nuestros deseos, Señor Padre, los queremos someter, Señor. Herra, kaikki meidän haluamme tahdomme alistaa sinun Ya no queremos tahtoosi. ser más niños, Señor. Emme tahdo olla enää lapsia. Señor Padre, ya no queremos estar ahí en el ABC, Señor. Emme halua enää olla siinä aapisessa. Queremos más de ti, Señor. Haluamme enemmän sinua. Queremos más revelación tuya en nuestras Haluamme vidas, enemmän Señor. sinun ilmestystä. Poder elämään. entender tu palabra, Señor. Ymmärtääksemme sinun sanasi. Y que tu palabra se pueda hacer vida dentro de nosotros, Niin, Señor. että sinun sanasi tulisi eläväksi meidän elämässä. Ayúdanos, Señor. Auta meitä, Herra. Ayúdanos, Señor. Auta meitä, Te Herra. necesitamos, Dios mío. Me tarvitsemme sinua. Gracias, Señor Padre, Kiitos, Herra. por todo, porque tú tienes el control, Señor. Kiitos siitä, että sinulla on kaikki kontrolli. Y tú nos vas a ayudar, Señor. Herra, ja sinä autat meitä. Todo te lo entregamos a ti, Señor. Me annamme kaiken sinulle. En tus manos, Señor. Sinun Porque en käsissäsi. tus manos todo está seguro, Señor. Koska sinun käsissä me olemme turvassa. Amén. Amen.